Me täällä Aalto-yliopistossa teemme muun muassa vesi- ja ympäristötekniikkaan liittyvää tutkimusta. Oma tutkimukseni keskittyy erityisesti jokiin ja niiden uomissa tapahtuviin vuodenaikaisiin muutoksiin sekä pitkällä että lyhyellä aikavälillä. Suomi ja sen lähialueet ovat ilmastonmuutoksen keskiössä, sillä pohjoisten alueiden on ennustettu lämpenevän nopeasti. Ennusteiden mukaan ilmastonmuutos saattaa vaikuttaa hydrologiseen vuoteen sekä tulviin, niiden voimakkuuksiin ja ajoittumiseen. Tällä hetkellä emme esimerkiksi tiedä riittävästi siitä, miten talviajan muutokset, kuten jäätymissulamiskausien sekä sateiden ajoittuminen vaikuttavat valuma-alueelta tulevan materiaalin, kuten sedimentin, kulkeutumiseen jokivesistä, ja miten sitten loppupeleissä se vaikuttaa pohjoisiin merialueisiin. Vesistöistä tulee kerätä tietoa ja tieto tulee digitalisoida, jotta pystyttäisiin varautumaan entistä paremmin esimerkiksi jokieroosioon ja tulviin. Luonnon nykytilaa tulee ymmärtää, jotta pystymme varautumaan entistä paremmin ilmastonmuutoksen mahdollisiin vaikutuksiin sekä luonnontilaisissa että rakennetuissa ympäristöissä.